seuraavan lähdön, eli Formula BB, joka etsii samalla kansainvälisenä lähtönä. Eturiviin asettautuivat Ruotsin Ulf Johansson numerolla 30, Sami Pensala numerolla 1. Muita kilpailijoita olivat Matti Myllykylä, Tauno Laine, Allan Taimi, Raimo Urppulahti, Tero Laine, Reino Enroth, Antti Rinne, Ari Palhovaara ja Pentti Helstee näyttää siinä 30 sekunnin taulua, lähtö lähestyy. Kaar Lahti, Kari Salerto, Harri Rindel, Arto Laitinen, Marko Koiranen, Paavo Kukkonen. Ja näin on 16 Formula VV:tä sitten valmiina starttiin. Siinä kytkimet ovat kovilla, kun kaasukierroksia nostetaan ja näin startti tapahtui. Ja kärkien syöksähtää siinä sitten eturivistä sekä Sami Pensala että Ulf Johansson. Katsotaan, kumpi tulee ensimmäisenä pääsuorapäin. Aivan ritirinnan tullaan siinä, mutta Johansson sisärataa pitää pakottaa Sami Pensalan hieman ulommaksi ja pitää ilmeisesti tässä kärkipaikan. Numero 33 starttaneella Paavo Kukkosella oli epäonnea ja hän joutuu keskeyttämään heti pääsuoran päähän. Auto siirretään turvallisempaan paikkaan ja näin kilpailu jatkuu. Suolenkille tulee järjestyksessä Johansson Pensala. Ja millähän näin formuloin saisi niin isot numerot, että pystyisi tunnistamaan nämä autot toisistaan. Asiantuntija tietysti tunnistaa, mutta asiantuntematon ei näitä kovin häkkiä toisistaan erota muuta kuin värin perusteella. Näin on jälleen yksi kierros täyttynyt ja sieltä tulee järjestyksessä Johansson, Pensala, Myllykylä, Taimi, Laine ja numerolla 4 Arto Laitinen keltaisella autolla vielä mukana tässä vaiheessa, mutta joutuu keskeyttämään 8. kierroksella. Pensala ahdistelee kovasti Johanssonia, mitenkään ei ole sanottu kuinka tässä hommassa käy, kierroksia on kokonaista 12. Suolenkille tultaessa on tilanne edelleen kärjessä pysynyt ennallaan. Pensala ahdistelee Johanssonia. Ja kolmantena tulee numerolla 3 Matti Myllykylä, neljäntenä Allan Taimi numerolla 2 ja Tauno Laine viidentenä numerolla 5. Näillä Formula BV laittiin sama kierrosmäärä kuin Formula Fordillakin ja vertailun vuoksi katsottakoon Sami Pensala, joka tämän lähdön voitti, käytti aikaa 16.42, kun Formula Fordeissa Hannu Rinne-Laturi, joka voitti sen lähdön, käytti aikaa 17.27, joten melkoisen paljon nopeampia nämä Formula VV:t ovat kuin Forditkin, mutta onhan nämä jo paljon näyttävämmän näköisiä laitteitakin, spoilereita on moneenkinlaisia ja Formula Fordeissa näitä spoilereita ei ole. Ja renkaina näissä käytetään jo vapaita renkaita, kun taas Formula Fordeissa ajetaan aina uritetuilla renkailla. Siinä numerolla 8 Raimo Urppulahti lähti kiipeämään suolenkille, kun keskinäistä kovaa kamppailua käyvät numerolla 4 Arto Laitinen ja numerolla 21 Reino Enroth. Samalla lailla keskinäistä kamppailua käydään tässä numeroiden 15 Antti Rinteen sekä numeron 18 Harri Rindelin kesken. Ja nyt aletaan ottaa kierroksella jo hitaampia kilpailuita kiinni. Ja mitä tekee Pensala? Hän pääsee hienosti kuittaamaan tilanteen. Hän menee kärkeen, kun Ulf Johansson jäi numero 22 Kari Saleron perään ihmettelemään, että mistä pääsi ohitse. Ja näin Pensala otti sitten kärkipaikan, jota hän kärkkyikin siinä jo monen monta kierrosta. Nämä ohitustilanteet ovat juuri niitä hitaampien ohittamista, niitä tilanteita, missä rata-autoilussa päästään suorittamaan myöskin muita ohituksia. Ja tässä edelleen numerolla 4 Arto Laitinen sekä Reino Enroth käyvät keskinäistä kisaansa. Pensala kerkisi jo tästä kuvasta hieman luiskahtavaan karkuun, kun numerolla 30 tuli Ulf Johansson kuvaan. Suureksi ero ei ole vielä tullut. Johansson oli aivan siinä Pensalan takalukussa ja takaspoilerissa kiinni. Eroa on 10-20 metriä ehkä, joten Johansson ei ole mitenkään vielä antautunut pelin tässä vaiheessa. Tässä numerolla 3 kolmantena kaasutteleva Matti Myllykylä. Siinä lipsahti jo hieman Sannan puolelle. Nyt alkaa ilmeisesti Johanssonilla renkaat loppua. Vähän näyttää siltä, että Pensala vetää eroa koko ajan lisää.
numerolla 5 menee siinä Tauno Laine. Lipsumisia tapahtuu aina enempi ja enempi, mitä enemmän kierroksiakin tulee. Numerolla 22 tässä Kari Salerto menettää lopullisesti kilpailunsa, kun siirtyy tuonne maastoa jo puolelle. Kuten huomaatte, spinnaamisia tapahtuu entistä enempi, renkaat lämpenevät ja menettävät pitonsa. Numero 4 Arto Laitinen joutui tässä kohtaa sitten keskeyttämään, kun 8 kierrosta on ajettu. Maaliin tultiin tämänkertaisessa Formula VV-lähdössä siten, että Pensala tuli ensimmäisenä, toisena ollut Johansson, kolmantena Matti Myllykylä, neljäntenä Tauno Laine ja viidentenä Allan Taimi. Sami Pensala, oliko tämä voitto sinulle helppo? No ei missään nimessä ollut helppo. Että se on ollut näinä kahtena vuotena, mitä mä oon ajanut, yksi vaikeimmista voitosta. Että sai tehdä todella töitä. Yhtään virhettä ei saanut tehdä, koska oli vähän ongelmia suorilla, että mutkaosuudet pitää jäädä aivan nappiin. Ja mä pääsin aina luukkuun tuossa nyppylän päällä ja yritin ohituspaikkaa, mutta toisella kerralla se onnistui. Se oli kierroksella ohitettava, mä pystyn käyttämään sitten vähän hyväkseni tilannetta. Ja tiesin, että mun pitää päästä tuolla ohi, silloin mä pystyn jättämään, koska suorilla se olisi päässyt heti takaisin ohi. Että kyllä me toista me päästään testaamaan. Nyt on ollut niin työläs kesä mulla, että testejä lisää, niin sit rupeaa kulkemaan. Okei, kiitoksia ja hyvät jatkoa. Tahti sen kun tiivistyy. Vuorossa ovat ryhmä on yli 2000.